Moro moro! Tervetuloa tähän videon osa 2. Tää on ehkä jopa tarkempi kuin se videon osa 1. Ja me tullaan tässä käymään läpi nyt niitä asioita, mitkä meillä jäi siitä 1-osasta puuttumaan. Ja siellä on muun muassa tuo lämpötila-anturi. Se roolihan on hyvin merkittävä, koska se lämpötila-anturin perusteellahan Eku tekee niitä laskelmia, että minkä lämpöistä se multiaarin sisässä oleva öljy on. Se ei tuskin käyttää sitä sen enempää varsinaisesti päättelemään tavallaan sitä moottorin lämpötilaa. Et siihen liittyy sitten todennäköisesti veden lämpötila-anturi ja mahdollisesti moottorissa oleva toinen öljylämpötila-anturi. Eli nimenomaan sitä viskositeettia ja sen paksuutta, niin sehän haluaa haistella, koska sehän vaikuttaa kaikki tämmöisessä hydraulisessa järjestelmässä niin siihen, että miten se oletetusti se öljy kiertää siellä. Sitten me katsotaan nuo ylipaineventtiilien jousien jäykkyydet. Ja me testataan lähinnä sitä, että onko ne löystynyt, koska sehän vaikuttaisi paineeseen. Nyt kun tämä oire ilmeni vaan osassa näistä sylintereistä, niin tämähän tarkoittaisi sitä, että niiden välillä pitäisi olla jonkunnäköinen poikkeama. Me käydään teoria läpi siitä, mikä 1-osassa ei käyty läpi siitä, että miten se öljy kiertää. Se käydään hyvin juurtajaksain siinä. Eli mistä se tulee sisään, mistä se menee ulos ja näin päin pois. Sitten me kasataan toi multiaari takas nippuun. Ja siinä muutama huomio on välissä. Sen jälkeen me testataan viimeiseksi tuossa pöydällä, niin se ihan käytännössä se öljyn kulku siellä multiairissa. Ja myös se, että varmistetaan sillä, että ne kaikki kanavat on auki. Me testataan tuolla virtalähteellä niin toi solenoidien toiminta siinä samassa. Ja nähdään vähän sitä yhteislogiikkaa, miten se siinä pelaa. Ei muuta kuin lähdetään katsoa, mitä tulee. Ihan ensiksi testataan lämpötila-anturi. Meillä on tässä PTT:ltä lainattu kalusto suoraan Saksasta. Eli meillä on putki, jossa on öljyä ja sinne on upotettu lämpötila-anturi ja sitten sinne on upotettu toiseen päähän paistomittari. Ja sitten tuosta lämpötila-anturista me mitataan ohmit. Näitä on 2 tyyppistä yleensä näitä antureita ja nämä 2-johtoisethan on vastuksella toimivia. Me ei tiedetä tämän valmistajaa nyt, niin me ei suoranaisesti ihan tarkkoja arvoja tiedetä siitä, mitä tämän pitäisi antaa, mutta tuommoiseen yleiseen lämpötila-anturiin verrattuna niin tämä oli aika lähellä ihan tuommoista geneeristä anturia, joten me saadaan siitä riittävän tarkat lukemat. Tällä hetkellä on 23 asteessa ja se on 2 kiloohmia vähän päälle. Mä katoin, että tuolla yleisellä anturilla niin se on noin 2300 ohmia on se 20 asteessa, eli tämä menee hyvin lähelle sitä. Nyt me lämmitetään sitä seuraavaksi. Nyt me lyödään tuohon keskelle lämpöä. Me seurataan tuota lämpötilamittaria. Me halutaan tietää ehkä tässä kohtaa nyt tuommoinen 100 asteen lämpötila. Tää hyvin nopeasti sinne menee. Ja toi öljymäärä riittää siihen, että se pitää sen varaisen lämmön siksi aikaa, että me saadaan lukemat. Nyt me ollaan menossa hyvin lähelle. Nyt hetki odotetaan, tää nousee vielä tää lämpötilanturi. Ja kohta se lähtee laskemaan. Ja se mikä meitä kiinnostaa on se nyt tässä kohtaa, että paljon se on 100. No niin, nyt se lähtee laskemaan. Ja meillä näyttää 0,4. Eli se on itse asiassa niin kuin 400. Ja nyt se menikin
jo alle 100. Mutta joka tapauksessa oli noin 300 ohmia 100. Ja se on hyvin lähellä sitä, mitä sen pitääkin olla. Eli kyllä voidaan todeta, että tämä anturi toimii. Mä otin tuossa aikaisemmin testin myös niin, että mä vein sen ulos hetkeksi ja se kasvoi tosiaan useampaan kilo-ohmiin. Silloin ollaan niissä lukemissa, mitä se pitäisi. Eli anturi toimii. Tämän toki olisi voinut testata tietenkin auton paikallaan ollessa ihan, että mitä Eku näyttää, koska Ekuhan muuntaa ton. Mutta nyt tehtiin näin. Sitten seuraavaksi testataan nämä jousien jäykkyydet, onko ne sitä, mitä ne on alun perin ollut. Se tapahtuu vaalla tässä tilanteessa. Tarkempaa mittalaitetta ei ole, mutta mä uskon, että tämä antaa ihan riittävän. Eli nyt puristetaan X määrä kasaan ja katsotaan kuinka suuri kilomäärä siihen tulee. Tähän niin kuin kuvastaa sitä öljyn painetta, kun se painaa tätä jousta, että ne menee kaikki samalla paineella painuu sisään, jolloin käytännössä niissä sit pitäisi olla sama paine. Ja katsotaan. Siinä on numero 1, ykkössylinteri. 13,0 kiloa. Sylinteri 2. 13,0, eli täysin sama. Ja sitten 3. 13,0. Ja sitten 4. 13,0. Eli täysin samat jokaisessa. Mielenkiintoista. Eli ainakaan paine ei vaihtele pytyittäin. Sitten katsotaan seuraavaksi nuo öljykanavat, miten ne tässä kulkee tässä multiairissa. Eli sylinterikannesta tulee tästä check-valvesta tulee öljyt sisään. Ja tähän tulee öljyn paineella ja todennäköisesti tämä kanava suoraan tulee siis tuosta multiairin filtteristä sen sylinterikannen läpi. Eli tämä on se. Mitä muita tällä puolella on? Kohta katsotaan että miten nuo kulkee, mutta tuossa on niin sanottu overflow-kanava. Eli silloin kun noi on auki, eli siis venttiilit on kiinni, niin silloin öljyn paluu tulee tästä. Eli käytännössä se kiertää tästä tänne, mutta ei pelkästään niin. Okei. Katsotaan lähemmin. Eli kuten näette, että täällä on 2 tämmöistä tulppaa. Ja se tarkoittaa yhtä kuin toisessa päässä sama juttu. Eli tässä kulkee 2 kanavaa. Yksi kulkee näin. Tästä koko matkan läpi. Ja toinen kulkee sen yläpuolella vähän viistosti about tossa kohti. Mä teen semmoisen piirroksen tohon, mistä ehkä näkee sitten vähän paremmin, että miten ne kanavat tossa on. Mutta tästä tulee siis sisään. Ja se menee nimenomaan tohon kanavaan, mikä tuolla on tuolla sivussa. Tää on paluu. Nämä on siis 2 erillistä. Ja tossa on sisääntulokanava. Ja nyt kun tää käännetään, niin se näkee ehkä selkeämmin. Eli tossa näkyy se kanava, jos annetaan sinne vielä vähän valoa. Nähdään vielä paremmin. Eli tuolla.
tuolla se näkyy, toi reikä, niin se menee tohon kanavaan, joka kulkee tästä läpi koko tämän multiairin. Ja tässä sit miksi tässä on tällainen rakenne, on sen takia, että nuo kanavat menee vähän niin kuin ristiin tossa. Niin se sisääntulo on tossa. Se tulee tarkalleen ottaen tosta sisälle. Se öljy kulkee tästä tonne, menee tonne kanavaan, mikä on tuolla. Lähtee kulkemaan tätä pitkin läpi tämän multiairin. Ja kun paine on riittävä, niin täällä sisällä, yritän tarkentaa tuohon, jokaisessa on tuommoinen check-valve tuolla reunassa. Ja se on se, mistä se öljy tulee sisään tänne. Sitten toinen linja. Toinen linja on täältä pumpulta. Kun tää pumppaa, tässä näkyy hyvin, kun se menee se öljy pitkin, sisällä siis. Ja sitten se menee tänne solenoidille. Silloin kun solenoidi on kiinni, niin se menee tonne molemmille painikkeille aina. Silloin kun solenoidi on auki, niin silloin se paino meneekin ohivirtauskanavaan, joka tosiaan tulee sitten tuolta pialle. Eli kahta kautta siitä kiertää kyllä öljy, mutta kiertääkö se käytännössä kuinka hyvin, niin se on se, mikä me tuossa kohta testataan. Tässä virtaukset vielä kuvana piirrettynä. Tuolla oli se check-valve alhaalla, josta vedetään öljy sisään. Tässä on tämä kanava, minkä kautta se kiertää tonne varsinaiseen kanavaan. Sitten se menee tosiaan tuosta alas tonne. Tää on nyt se punaisella niin se linja, joka on niin sanottu tulolinja. Ja se nousee jokaisen check-valvesta se öljy sisään. Se paine on täällä kammiossa jokaisessa. Ja kun pumpataan, eli suomeksi tämä kone pyörii, niin tämä keltaisella nyt kuvaa sitä linjaa, pumppauslinjaa. Eli tässä nyt ei tule uutta öljyä eikä me vanhaa pois, vaan tämä on paineenmuodostusta varten tämä keltainen. Se paine muodostuu tänne ja silloin kun solenoidit on kiinni, niin silloin se painaa noita painikkeita tuolta ja käytännössä siis liikuttaa venttiileitä. No, se ylipaine, jos tänne muodostuu ylipainetta, niin se poistuu tuon pienen reijän kautta tuolta sen jousihässäkän kautta pihalle. Eli jos siellä olisi pettänyt O-rengas, niin hyvin todennäköisesti tämä paine ei pysyisi täällä kammiossa. Sitten, mitä tarkoittaa tämä poistokanava, niin silloin kun nämä solenoidit on auki, niin se päästää, kun vaikka täältä pumpataan, nokka pumppaa täältä painetta, niin todellisuudessa nämä nostajat ei liiku, vaan se paine menee täällä kammiossa sisällä. On sitten reijät myöskin, joka päästää silloin sen öljyn virtaamaan tänne poistokanavaan. Ja tätä kautta tämä pumppautuu, tämä öljy, periaatteessa niin kuin mainittu kahta kautta. Se pumppautuu mahdollisesti tuolta ylipainepuolelta tai sitten silloin, kun solenoidi on auki, niin silloin se öljy poistuu tuolta pohjassa olevasta reiästä. Eli joo, kiertoa tulee tässä kyllä, mutta sitten täytyy vielä selvittää, miksi käytännössä se kierto ei kuitenkaan vaihda täältä öljyä, vaikka teoriassa näin pitäisi.
Tämä ylipaineventtiili on sinänsä, tämä on hyvin lähellä tämän tulokanavan kautta, mutta tänne ei kyllä pitäisi varmaan aktivoitua kauhean herkästi. Mutta tuossa tosiaan koeponnistuksessa niin ehkä lyödään tänne painetta, niin sen verran mitä moottori tuottaa eri kierroksilla. Löysin speksitkin jo, niin katsotaan minne se öljy menee. Mut näin. Sitten me kootaan tää seuraavaksi. Jotta tässä ei mene ikuisuutta, niin laitetaan toi nopeampi kaveri tekemään se. Meillä on tossa Seleniaa valmiina testejä varten ja osien voiteluun. Ennen noiden kiristystä, niin yksi huomio tästä uudemmasta multiairista. Vanhemmassahan näissä oli semmonen sokka tässä ympärillä, joka piti nämä painikkeet kasassa lähinnä siinä kohtaa, kun tätä puretaan. Nyt tässä uudemmassa, tossa ei ole mitään sokkaa, se oli muutenkin vissiin aika huono, että se levisi pitkin konehuonetta, sitten ne sokat hävisi ja ne oli vähän semmoista rimpulat, niin tässä uudemmassa saman sokan asiana ja nämä ympärille tulevat kehykset, jotka naputetaan tähän näin, niin ne estää tätä nousemasta täältä ylös. Siis nehän ei tietenkään, ajossahan ne ei irtoa mihinkään, vaikka siinä ei olisi mitään sokkaa, mutta purkaessa niin nämä pitää tämän paikalla. Ja ne naputellaan kans kohta paikoille. Sitten me aloitetaan noi testit. Eli mä oon tähän rakentanut tämmöisen pöydän, että päästään näkemään nämä painikkeet. Voidaan kokeilla vaikka E12.4, että miten se käyttäytyy. Mä en ole kantta laittanut paikalleen, koska kannen tilalle
jotta me nähdään mitä tapahtuu, niin kannen tilalle tulee pleksinen kansi. Ja idea on tossa vaan se, että me nähtäisiin, mitä siellä tapahtuu. Mulla on tuohon tiivistekin, mitä tässä sitten tapahtuu. Ken tietää, todennäköisesti nämä öljyt räjähtää mun silmille. Mutta sitä tapahtuu. Mutta ensiksi meidän täytyy purkaa nyt itse asiassa vielä toi nelosen pumppu, koska eihän me toi jousen kanssa painettua, niin otetaan jousi pois sieltä. Muuten mä lyön tän nippuun ja lyödään öljyä tonne sisään. Katsotaan ensiksi ilman solenoidia ton toimintaa. Käytännössä sen pitäisi pumpata tänne kammioon se normaalisti. Katsotaan miten se öljy tulee, miten se täyttyy. Ja miten se täyttää sitten. Sehän menee tonne painikkeisiinkin sitten, kun viimeistään siinä kohtaa, kun solenoidi käynnistyy. Niin sellaista katsotaan seuraavaksi sitten. Testeissä mä huomasin jo, että ei ole alkuunsakaan tiivis, toi pleksi taipuu paineen alla, se vuotaa joka välistä, eli tämä ei sinänsä kerro totuutta, me ei saada pidettyä sitä painet siellä, mutta me nähdään tiettyjä juttuja kuitenkin. Lisäksi me ei pystytä tuottamaan näitä samanaikaisesti näitä asioita, me ei voida pystytä simuloimaan koneesta tulevaa painetta ja sitä myöden, miten nuo pumput reagoi, mutta me tehdään ne erikseen. Niin tästä varmaan saadaan. Ihan ensimmäiseksi, niin tuo konehan tuottaa, siis Kiulion tai Stelvion 2-litrainen patani. Siellä on öljynpaineet kutakuinkin cold startissa, se on noin 2,6 baaria, tyhjäkaunilla 1,8-2,6 baaria, 1000-2800 2,1-3 baaria, 3000-5800 4,1-4,9 baaria. Eli ihan kohtuulliset paineet. Mä oon asettanut 4 baariin nyt tällä hetkellä ton kompuran tuottaa. Mä ajan sen ilmalla sen paineen, koska mä en saa siiviiksi sisääntulokanavaa ilman sitä kantta. Niin siitä tulisi ihan jäätävä sotku, jos mä syöttäisin öljyä sieltä. Me nähdään sillä ilmallakin, miten se kulkee sieltä ja miten se vaikuttaa tuohon ylipaineventtiiliin. Ja kuten näkyy, niin mä oon kytkänyt tonne jo plugit valmiiksi. Ja me tuotetaan tuolla virtalähteellä riittävä jännite ja sinne, eli 12 volttia. Ja se vaatii tietyn ampeerimäärän. Me pystyy hyvin simuloimaan tuossa sitä solenoidin kytkeytymistä sillä ampeerimäärällä. Lähdetään katsomaan. Ihan perustilanne. Eli meillä ei ole nyt solenoidi kytketty, eli se ei ole kiinni, jolloin me oletettavasti meidän venttiilit on auki, koska täällä painikkeessa ei ole vastusta. Nyt kun me pumpataan tänne, me huomataan, että tuolla säiliössä, tuolla kammiossa, niin siellä on pikkasen näköjään vieläkin ilmaa, kun tulee kupliin, mutta siellä, joka tapauksessa siellä kammiossa niin se pinta laskee ja nousee ihan tämän rytmissä. Normaalisti siellä olisi niin kuin täyspaine, eli sitähän siellä nyt ei ole. Siellä ei oikeastaan niin kuin mitään painetta, koska se karkaa tuosta mun hienosta tiivisteestä. Ja siinä on se ilmausruuvi, jota kautta tuossa päällä, jota kautta se ilmausreikä, jonka kautta se ilma poistuu. Ja se hyvin huomaa, jos tämä tipahtaa, tämä nyt on se teki tässä rätit, koska tämä on tipahtanut aika moneen kertaan tässä, niin se ottaa heti ilmaa ihan välittömästi, kun toi pumppu esimerkiksi pääsee tipahtamaan, niin sitten tulee kuplaa sen jälkeen. Eli kun me pumpataan, niin tällä hetkellä näihin tulee pieni vastus. Eli sen verran vastusta just, että ne näkyyköhän tuosta kamerasta mitään. Että ne liikkuu, mutta mä pystyn pitämään sen ihan sormella vastaan. Eli käytännössä, kun se menee tuonne kammioon, se paine.
Sitten me lyödään tähän virta. Ja nyt jos me ruvetaan tästä kuuntelee, niin noin 6 ampeerissa niin se naksahtaa. Ja katsotaan, mitä tapahtuu, kun me laitetaan se solenoidi kiinni. Noin, naks, kuulu. Nyt kun me pumpataan, nyt me huomataankin, että tässä on vastusta. Ja tämä on käytännössä nyt suoraan. Nyt mä en pysty pitämään tätä sormella vastaan. Tuolla kammiossa ei tapahdu mitään. Ja tämä pumppu vastustaa. Eli nyt se on ihan niin kuin 1:1 toi. Ja näinhän se pitää ollakin. Heti kun me vapautetaan toi naks, niin jälleen kerran niin meillä ei ole juurikaan vastusta. Nyt jos me liitetään tähän kuvioon mukaan moottorin tuottama paine, yritän kääntää tätä niin, että mä pääsen tonne samaaikaisesti tonne tulokanavaan. Eli nyt jos me tuotetaan tonne painetta sen verran mitä moottori tuottaisi ja laitetaan rätti tuohon paluukanavaan, jotta ei sieltä tule öljyä. Niin kun me ruvetaan tietty paine, riittävä paine tuotetaan, niin kuten näkyy, tuo rupeaa kuplimaan tuolla check-valvessa jokaisessa. Tuolta tuli öljy, tuolta tuli öljy, tuolta tuli öljy ja tuolta. Eli nyt mä tuotin ainoastaan baarin paineen. Nyt jos mä tuotan vielä lisää, niin seuraavaksi me huomataan, että ylipaineventtiili aukeaa siinä vaiheessa, jos mä pystyn tähän tuottamaan. Nyt me tuotetaan 4 baaria. Eli nyt me tuotettiin 4 baaria tonne ja jonkun verran tänne rupeaa täältä tulemaan öljyä täältä ylivuotokanavasta. Mä en tosiaan tiedä mikä tämän sisäinen paine on, että minkä se haluaa niin sanotusti pitää, että milloin se tavallaan aukeaa toi, minkälaisen paineen se vaatii. Ja meillä tässä nyt karkaa muutenkin, kuten huomaa, niin karkaa täällä aika komeasti paineet muutenkin joka puolella. Mutta tässä nyt huomioarvosta se, että mä tuon kameran lähemmäs. Eli se mitä mä mainitsin aiemmin. Eli se sisääntulokanava otetaan tuosta 3, vaikka niin se on tossa. Se ylipaineventtiili, mikä lähtee, niin se on tuolla. Eli tavallaan silloin, kun moottori normaalisti vaan pyörittää öljyä, niin se tulee täältä sisään, se menee tosta ja sitten se käytännössä tietenkin pyrkii poistumaan siitä, mistä se nopeiten pääsee, eli lyhintä kanavaa, joka on toi vieressä oleva ylipainekanava. Eli mitä silloin tapahtuu? Täältä ei vaihdukaan se öljy kovin nopeasti tältä puolelta. Nehän on samaa kanavaa, mutta joka tapauksessa. Toki kun moottori pumppaa koko aika, niin se pikkuhiljaa tosta kanavasta kerää niitä, ja kyllä se tässä sitten rupeaa vaihtumaan, mutta tässä saattaa nyt olla just se ongelma, että toi ei kyllä kovin nopeasti päädy tänne painikkeelle toi tuore öljy. Eikä välttämättä tästäkään vaihdu kovin nopeasti. Tämän solenoidin kytkeminen sinänsä tässä kohtaa. Se ei oikeastaan muuta tämän tilannetta. Eli tämä edelleen tulee tämä paine tänne kammioon.
Ja jos me lyödään riittävästi painetta, se lähtee poistumaan. Kuten se näkyy, niin kyllä tuolla jonkun verran sekoittumista tapahtuu, mutta ei kuitenkaan merkittävissä määrin. Tämmönen, mä uskon, että tästä nyt selviää jo nyt mahdollisia vikasyitä tässä, että mitä siinä voi olla. Jos käydään ne tästä lyhyesti, niin öljyn kiertäminen. Matka on aika lyhyt. Varmasti teknisiä syitä, miksi tämä on tänne puolelle laitettu, eikä sitä poisto ylipainetta, mikä oli siinä vanhemmissa, niin se oli täällä puolella, alapuolella, jolloin tavallaan kaikki roskatkin mahdollisesti, mitä öljyn mukana tulee, niin ne myös häipyisi tuolta. Että sehän nyt on varmaa, että jos tonne jää jotain roskia, niin ne ei kyllä sieltä poistu. Ja sitä myöden ne saattaa joutua tuonne solenoidin kanavaan, jolloin ne rupeaa häiritsemään sen toimintaa. Ja siitä saattaa tulla niitä solenoid valve stuck -ilmoituksia. Toinen mikä on, niin tuo öljyn viskositeetti. Tänne jää vanhaa öljyä, jonka viskositeetti ei ole enää varmasti sitä, mitä alun perin on ollut, jolloin kylmänä, kun se kuitenkin päättelee tuon lämpötilaanturin perusteella asioita ja laskee sen oletetun viskositeetin perusteella sitä, että koska sen pitää avaa ja sulkea niin sitä solenoidia, niin se menee pieleen. Sitten kun se lämpee se öljy, se saattaa olla, että se toimii ihan normaalisti, koska sitten se on kuitenkin notkea jo siinä kohtaa. Eli siinä on nyt ainakin se syy, mitä mä epäilen itse. Sitten tietenkin rikkonaiset orenkaat, mitä tässä nyt ei ollut, niin nehän nyt ilman muuta oli ne sitten täällä painikkeissa, tuossa ylipaineventtiilissä, ja sitten tietenkin solenoidissa itsessään on vielä orenkaat, jota me ei nyt tässä tarkistettu ollenkaan, koska en viitti rikkoa tätä kyseistä yksikköä. Että näin. Nyt tää lyödään oikea kansi paikoilleen ja otetaan vielä yhteenveto. No niin, tässähän tätä oli. Tässä on nyt käyty vähän joka näkökulmasta tätä läpi ja en ole ainakaan löytänyt aiemmin videoita, että missä olisi näin tarkasti käyty sitä läpi. Nyt paljonhan löytyy videoita, missä multiääri otetaan pois ja laitetaan uusi takaisin ja epäselväksi jää, että miksi näin. Mutta tässähän tultiin nyt siihen tulokseen, että täydennetään ihan täydellinen multiäärin testaaminen tässä pöydällä, niin se on aika lailla mahdotonta. Se vaatisi testipenkiä, joka niin pystyisi tuottamaan sen solenoidin kytkemiset riittävän nopeasti, syöttäisi koko ajan sinne öljyä, ja sitten tuolle nokan pyörimisellähän pitäisi olla jonkunnäköinen simulaattori niin, että jousi on paikallaan ja siinä olisi riittävä voima. Eli joku penkkihän sitä varten pitäisi olla. Lisäksi toi venttiiliön niin taukeoloaika, niin tähän pitäisi pystyä koko aika seuraamaan ja laskemaan, että missä kohtaa se feilaa. Ja tuollaisella nopeudella, niin sehän vaatisi tietokoneen. Eli tästä voidaan todeta se, että kyllähän se paras testipenkki on se moottori itse. Se tekee tämän kaiken ja sen lisäksi EKU valvoo koko ajan sitä toimintaa. No mikä oli sitten tälle yksilölle se varsinainen vikasyy? Niin mun veikkaus on se, että tuolla sisällä, niin kuin nähtiin, niin siellä on vanhaa öljyä. Ja se ei ole käyttäytynyt silloin sen perusteella, mitä EKUn parametrit olettaa ja mitä inputteja se saa. Toinen vaihtoehto on, että siellä on ollut roskaa, mitä nyt ei tässä enää varsinaisesti pystynyt näkemään, koska se tyhjennettiin. Se olisi oikeastaan pitänyt jonkun siivileen läpi tyhjentää. Mutta siitä on joka tapauksessa lopputuloksena tullut väärä-aikaista venttiilien aukeamista, tai sitten sitä ei ole tapahtunut ollenkaan. Ja tästä on sitten aina seurauksena toi misfire-koodi. Stuck solenoid vikakoodi myöskin, niin siitä on vaikea sanoa, että
sehän ei välttämättä tarkoita sitä, että se on oikeasti jumittunut, koska Ekuhan, sillähän ei ole mitään muuta kuin nuo syöttöjohdot noihin solenoideihin. Ja kaiken muun se päättelee sitten ihan sen moottorin toiminnan perusteella. Eli se ei varsinaisesti kyllä pysty näkemään sitä, että onko se jumittunut solenoidi vai onko siinä, siinä yksikön toiminnassa jotain muuta häikkää. Mutta se on nyt selvää kuitenkin, että vika ei ole ollut siinä autossa eikä sähköinen, koska se multiairin vaihdon jälkeen niin se kyseinen auto toimi. Ja myöskään se multiair-suodatin ei oikeastaan voi olla viallinen, ellei siinä nyt olisi ihan reikä, mikä nyt on hyvin epätodennäköistä, koska edelleenkin niin se uuden multiairin kanssa se moottori toimi. Vika ja suoranaisesti niissä solenoidessa, nehän toimi kaiken muuten paitsi kylmäkäynnistyksessä. Eli kyllä kaikki viittaa vahvasti siihen, että öljyn kierto on häiriintynyt siinä. Ainoa epävarmuus tuossa kyseisessä yksilössä jäi niistä orenkaista, eli niiden testaaminen, vaikka ne oli ehjät, ne oli suht elastiset, niin onko ne kuitenkin lytistynyt niin, että se alkaisi pikkasen vuotaa sieltä ylipainepuolelta, niin sitä on vähän vaikea todeta. Sitten yleisesti, mikä nyt sitten on multiairille hyväksi, niin riittävän tiheät öljynvaihdot. Se on tässä tullut jo aika lailla selväksi. Ja se on sitten varmaan tuommoinen 10-15 000 kilometriä, niin sanoisin, että aika maksimi. Nämähän kaikki liittyy ajoprofiiliin aika paljon, että minkälaista ajoa se saa. Ja myöskin voisi sanoa sen, että ei kovaa ajo ollenkaan niin kuin pahasta tuolle multiairille. Päinvastoin siihen öljyn sekoittumiseen auttaa tietenkin se moottorin värinä. Kierrosluku vaikuttaa siihen paineeseen, kuinka kovalla paineella se syöttää sitä sieltä läpi. Niin kyllä tällaisella niin kuin ajokäytöksellä niin se on varmasti sille vaan hyväksi. Joku on joskus sanonut, että autot tykkää, että niillä ajetaan ja kyllä se tässäkin niin kuin täsmää. Sitten vielä voitaisiin käydä läpi sitä, että mikä on huoltotoimenpiteet, kun se vika alkaa ilmenee tämmöisessä multiairissa. Niin valmistajan suositushan on se, että vaihdetaan se koko yksikkö. Ja se on ihan ymmärrettävää sinänsä, koska ei ole tarkoitettu eikä tehty huollettavaksi. Se, että miksi valmistaja ei ole tehnyt siitä huollettavaa, niin heillä varmasti on siihen syy. Tai olisiko voinut jotain asioita tehdä paremmin, se, että oltaisiin poissuljettu kokonaan tuo normaali öljynkierto, moottorin öljynkierto siitä, koska kyseessä on kuitenkin hydraulinen järjestelmä, että olisiko siitä voinut tehdä vaikka umpinaisen. Siitä yhtä hyvin ja siellä olisi ollut sitä käyttöä varten olevat öljyt sisässä, jotka käytännössä ei likaantuisi, koska ne ei ole sitten taas sen itse palotapahtuman kanssa missään tekemisissä. No, tähän on varmasti syitä, mutta tämmöiset nyt tulee mieleen. Eli huoltotoimenpiteet, kun se vika alkaa ilmenee, niin ihan ensimmäisenä se öljyn vaihto ja kova ajo. Tässäkin yksilössä oli tehty, se ei auttanut yhtään mitään. Vika ilmeni aika nopeasti uudelleen. Olisiko pitänyt ajaa kovemmin? Saattaa olla. Seuraavaksi oikeastaan huoltotoimenpiteeksi olisi se, että pakotettaisiin sieltä multiairista vaihtumaan ne öljyt. Eli paineistettaisiin se multiairi, mutta sehän vaatii toki sitten jo venakopan irrottamisen ja niiden rojujen purkamisen siitä päältä. Mutta se olisi varmaan tehtävissä, jos nyt katsotaan vielä tätä yksikköä, niin on yksi venttiili, mitä me ei käyty läpi, niin tässä pinnassa. Niin tässä on itse asiassa myös sisäänsyötön check-valve yhtä lailla kuin oli tuolla pohjassa. Miksi se on siinä? Se oli vanhemmassakin multiairista. Onko se tarkoitus sille, että kun uusi multiairi vaihdetaan, niin sitä kautta se täytetään
öljyllä. Senhän voi tehdä myöskin niin, että poistaa bensapumpun sulakkeen tai tulpat pois, jolloin auto ei käynnisty, mutta saadaan öljy pyörimään. Niin sen pystyy sillekin tekemään, mutta tuota venttiiliä voisi ihan hyvin hyödyntää siihen, että sitä kautta paineella syötettäisiin sen läpi öljyä niin, että se varmasti kiertäisi sen läpi. Ja sitä kautta sinne saataisiin uudelleen. Paljon se vaatii, en tiedä. Se on asia, mikä pitäisi kokeilla. No kolmantena, niin jos ei toikaan auta siihen, että se edelleen oireilee, niin silloinhan siellä on alkaa todennäköisesti olemaan, siellä on sisässä jotain sellaista, mikä estää sen toiminnan, eli roskaa, tai sitten viallisia tiivisteitä. Eli sitten seuraavana osoitetaan, että se koko roska ylös ja vaihdetaan tiivisteet ja puhdistetaan se. Eli käytännössä vähän saman toimenpide, mikä tässä tehtiin, mutta tässä nyt ei tiivisteitä vaihdettu. Ja jos sekään nyt ei auta, mikä sinänsä on jo käytännössä ihan mahdottomuus, koska tuossa rungossa nyt harvoin varmasti mitään halkeamia tulee, niin sitten on se kallein vaihtoehto, eli vaihdetaan se koko multiairi. Mun käsittääkseni tuosta multiairista ei ole tullut ainakaan osanumeroiden perusteella uusia revisioinninta. Tekeekö valmistaja? Hän nyt on varmasti saanut tästä hyvinkin paljon testimateriaalia tutkittavaksi, että ne voisi siihen tehdä parannuksiakin myös, mutta tässä on myös se, että nythän autoilu sähköistyy koko ajan, niin niitä tuskin tullaan näkemään. Tämän meidän tutkinnan alla olevan multiairin kohdalla sanoisin, että jos tämän vaan täyttäisi öljyllä ja löisi sisään, niin tämä toimisi ihan täysin ongelmitta. Tässä ei ole mitään varsinaista vikaa. Ja siksi me ollaan oikeastaan tässä käsitelty tätä hyvin varovasti, jotta asiakas saisi sitten takaisin ja voi laittaa autoon sisään. Eiköhän tähän hyvä lopettaa. Kiitos. Moro.